taas mennään ja oikein hyvää ja superhyvää keskiviikkoa kaikille. Meitsi on just rantautunut Pasilan asemalle junalle. Voin sanoa, että mun aamu oli kyllä tänään niinku oikeesti vähän vaikea. Siis mä oon tänään myöhästynyt 2 junasta ja sit on ollut kaikkea autojen kanssa kaikkea säätöjä. Huhhuh. No, nyt mä oon vihdoin stadissa ja mä käyn itseasiassa tällä hetkellä Hartwall Areenalla. Käyn itseasiassa Jokereitten toimistolla. Ja sit mä meen Ylelle radiohaastatteluun. Hei, siis jos moni ihmettelee, että miksi Jakelon silmälasit päässä, se johtuu siitä, että meitsillä oli eilen silmä siis oikeesti ihan sikapunainen ja mä ajattelin, että onko se niinku tulehtunut vai mitä. Mä veikkaan, että se on vaan rasittunut noista piilolinsseistä ja sinne on mennyt vaan roskaa ja likaa sinne silmään. Ja se piilolinssi vaan yllyttää sitä niinku rasittumaa punaiseksi. Niin mä ajattelin, että mä vedän tänään katon lasit päässä, niin huomenna se on sit varmaan jo vähän terveempi. Koska mä veikkaan, että se ei sen takia ole tulehtunut, koska se oli tänään niinku niin koska se oli tänään vähän lievempi jo. Vitsi, kun mä en itsekään tiedä, mitä mä selitän. Tavallaan pointtina on se, että toivotaan, ettei mulla oikeesti niinku oo silmätulehusta, koska sehän mua vähän jännittää, koska tupeko viikko, 2 päivää tupeko, niin kiva olla siellä silmä punaisena. Ja muutenkin mä en silleen hirveesti oikeesti tykkää pitää laseja. Mä en oikeesti ollut moneen vuoteen tälleen missään ns niinku yleisillä paikoilla tai tälleen varsinkin missään stadis viettää päivää sillä, että mulla olisi lasit päässä, mutta ei se niin vakava oo ja en kyllähän mä nyt ihan charmikkaalta ja ehkä vähän uskottavammaltakin näytän, kun mulla lasit päässä. Ei mitään, mä lähestyn kohti Hartwall Areenaa, täällä tuulee ja sataa, joten nyt kamera takaisin reppu. Toi mökki tossa takana, Hartwall Areena, se on täynnä parin päivän päästä. Tupekon, ei niinku mitään rajaa, kyllä tässä odotusarvot on kyllä, sanotaanko, että todella korkea. Eli jännittää se lauantai ja jännittää perjantai, tai ei jännitä, mutta niinku tosi odottavainen fiilis. Ei mitään, nyt lähdetään kohti radiotaloa. Mä en tiedä, onko menossa oikeaan suuntaan, mutta enköhän mä oo, kun täällä on kaiken maailman tietyä maata ja muuta vastaavaa, niin toivotaan, että meikäläinen löytää sukkelasti, mutta tosissaan mennään vähän sinne höpöttelee ja sitten aletaankin lähteä, tiiäksä, kohti Lahtea. Voi vitsi, aurinko laittoi jakeen nyt aika lailla uutta boostia tässä kiireisen keskiviikon keskellä. Nyt on haasti soi Ylellä, oli kiva käydä, hyvä radiohaastattelu. Mä olin siis tuon Mikon kanssa, joka on Tupekonin porukkaa, niin oli kyllä ihan mahtava haastattelu ja hyvä meininki. Nyt kohti Lahtea. Pientä junan odottelua Pasilan asemalla. Kiva olla kerrankin Pasilan asemalla ottamassa junaa aika Helsingin asemalla, koska siellä on niin hirveä ruuhka. Niin tää saa olla ihan rauhassa, niin ihmisiä tulvii joka paikasta, joka paikkaan. Kattokaa, se on finni. Hyppäsin suoraan tästä junasta ulos ja vastaan tuli Petja Pommikone Siima. Petja osti muuten uuden modemin. Ihan tiedos vaan kaiken. Ja uuden pesukon. Joo. Pornolehtiä piimään. Kattokaa, tässä on Petjan pyörä. Siis me jäätiin hetkeksi juttelee ja me venähti vähän juttutuokio, kyllä niin hauskaa. Hauskaa vähän rupa tälle kuulumisia läpi, mut hyvät naiset herrat, nyt Jaakko Parkkali keuli. Oi! Nojaa eteenpäin samalla. Noin! Eli näin tapahtuu takapyörän nouseminen. Ja hyvä studioyleisö, antakaa aplodit nyt. Kiitoksia. Me näemme jälleen kerran Jaakon temppu fucking koulussa ensi viikolla. Toistoja. Tekee, jaksaa polkee. Täällä on nuoria urheilijoita. Te olette kaikki on paskassa kunnossa. Hyvät naiset ja herrat, Bobby. Oh, nyt ollaan kotona. Kello on jotain 10. Kävin äsken vielä tossa Lindelläkin. Ei vitsi, ollut hullu päivä tänään mun silmälasien kanssa. Vitsi, jengi on antanut niin paljon palautetta näistä silmälaseista Snapchatissa. Miksi mulla menee sanat näin sekasin? Käytiin tänään Petjan kanssa muuten jäähallilla vähän fiilistelemässä ja kattelemassa reenejä ja miettimässä sitä, että vitsi, kun pääsis ite jäälle. Siis pelkästään se jäähallin tuoksu, niin se sai Jakelt ihan jalat alta. Siis kymppidivarin Marian Kaporik, eli Jaakko Parkkali, oli aivan sulavaa. Sen lisäksi, että mä venään ihan sikapaljon oikeesti niinku Tupekonin päiviin, mä venään myös niitä iltoja ja niitä jatkoja, koska niitä on pakko lähteä juhliin, koska no se on vaan niin siisti viikonloppu, et ei mitään järkeä. Mulla on meidän porkan ja meidän äijien kanssa lähes Club Kapitaaliin juhlimaan perjantaina. Siellä on Tupekonin viralliset K18 jatkot baarissa. Tulkaa sinne Kapitaaliin myös lauantaina ja perjantaina ja lauantaina ja perjantaina, koska siellä on ihan hullut bileet molempina iltoina viikonloppuna. Me ollaan siellä, tulkaa teki oikeesti. Pidetään niin hauskaa kaikki 18-vuotiaat, ettei mitään järkeä. Ja totta kai kaikki muut Tupekonissa pidetään tosi hauskaa. Tulee ihan sika siisti viikonloppu. Mut mun on pakko lähteä nukkuu, että mä jaksan viikonloppuna bailaa ja näkee teitä ja kaikkea muuta siistiä. Uskallatko mennä katsomaan somea?